Tuomas tässä, moi. Hei, pitkästä aika tällainen pitkä haastattelu tällä kertaa tekoälystä, joka jotenkin ei tarvi varmaan mun teille sanoa, eikä kenellekään, että todella kiinnostava ja kuuma ja kupliva asia just nyt. Ähm, ja sitten musta monesti tuntuu, että tämmöiset asiat, jossa hype on jotenkin ihan mieletön, niin, ja mä oon tosi innostuva näistä hypeistä, ja niin se tuntuu ihan niin, kuin niin kiimaselta se touhu. Mut sit tulee niin fiilis, että nyt, on, et, et nyt tapahtuu jotain, mitä mä en ymmärrä, ja mun tapa ymmärtää asiat on silleen, että mun täytyy ymmärtää ne perusteet, että mistä se, niin kuin, mistä se tökötti on tehty. Ja et, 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 tavallaan jos ymmärtää esimerkiksi tekoälyn, tapasin asian, vaan silleen analogiana, että, että se on niinku vaan vertauskuva, että no nyt tämä on vähän niin kuin tälleen, tai että no nyt, se, a, a, nyt se miettii, että onko tälle, että on tämmöinen joku metataso, jossa koko ajan puhutaan. Niin mun mielestä se tuo asioihin monesti semmoista mystiikkaa tai semmoista niinku mystisismiä, että aa että kone tekee jotain ihmeellistä, en voi ymmärtää, mistä on kyse, olen vain pieni tyhmä ihminen. Ja se on väärin, koska yleensä ne asiat kuitenkin on semmoisia, että ihan normityypit niin kuin minä tai sinä tai kuka tahansa meistä voi ymmärtää, että okei, että mitä siellä aidosti tapahtuu. Että mi mitä siellä, mihin toi datapalainen menee ja mitä toi koodi tuossa tekee. Ja sitten kun meillä on tämmöinen ymmärrys, niin sitten mä uskon tosi vahvasti, että se vaikuttaa siihen viime kädessä, että mitä me ajatellaan maailmasta. Että onko maailma semmoinen, että siellä tapahtuu niin kuin asioita, jotka on meidän käsityskyvyn ja meidän toimintakyvyn ylä- tai ulkopuolella. Ja mun mielestä se on huono, jos me päädytään semmoiseen maailman katsomukseen, että Aa, että täällä tapahtuu ihan mystisiä juttuja, ja en mä tajun näistä mitään, enkä mä voikaan tajuta. Vaan me, mun mielestä niin on hyvä, jos me yritetään käsittää niitä asioita, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja se on ollut tämän podcast-sarjan koko pointti, että, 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 otetaan niitä vaikeita asioita ja sitten jotenkin puretaan ne vaikeat asiat silleen, että ihan kuka vaan peruskoulun pohjalta pystyy ne hanskaamaan. Ja sitä mä yritän nyt tehdä tässä tekoälyn suhteen. Ja sen takia mä haastattelin Helsingin yliopiston tietojenkäsittelytieteen professori Teemo Russia. Meidän keskustelu oli todella hyvä ja sen päätteeksi musta ainakin itsestä tuntui, että mä pystyn hahmottamaan sen, mitä meidän ympärillä nyt tapahtuu. Se se, että tota, se ei vähentänyt sitä jotenkin ihmetystä ja semmoista niin, niin wow-efektiä, mikä tekoälyllä on mun ollut. Mutta kyllä se vei multa pois semmoista, niin kuin, että okei, että nyt on joku, tämmöinen hall tai tämmöinen space age ää, tota, juttu tapahtunut, vaan että että oppii jotenkin tajuamaan, että aa, ah, okei, tämä on niin kuin pitkä progressio-asioita, jotka on tapahtunut. Ja nyt tällä hetkellä se näkyy sillä tavalla, että meillä on chat GPT ja mm, mid tämmöstä ja tämmöistä, ja ne tekee ihan mielettömiä juttuja. Mm. Tämän keskustelun tosi iso ongelma oli se, että aihe on tosi iso. Sitten äh, jotenkin, kun mä olin niin kiinnostunut olin tästä, niin äh, tämä kaiken kaikkiaan tämä nauhoitus Teemu Russin kanssa kesti kolme tuntia. Okei, okay. ja podcast on periaatteessa tosi anteeksi antava muoto tällaiselle, silleen, että että sitähän voi painaa paussille ja sitten jatkaa joskus toiste. Tube on ehkä vielä parempi tässä mielessä. Mutta mä ajattelin, että koska me, se meidän keskustelun sisältö oikeastaan vähän silleen organisesti meni semmoiseen, että meillä oli kolme selkeää kokonaisuutta siinä, joten mä oon purkanut tämän kolmeen osaan tämän keskustelun. Kolme jaksoa kaikki käsittelee äh, tekoälyä. Mutta sillä tavalla, että ensimmäisessä osassa, eli tässä osassa, niin me puhutaan tästä meneillään oleva, olevasta tekoälyvallankumouksesta, että miltä ihmisen niin roostajua tekoälystä kaiken, niin miltä tämä niin hänen kulmasta näyttää. että Miten hän selittää chat mid että miten hän ajattelee siitä, että mitä meillä on nyt tapahtumassa. Ja sen lisäksi me puhutaan semmoisesta aspektista, mikä mun mielestä ei ole hirveästi ollut keskustelussa, ja se on se, että, okay, että mikä on Suomen tilanne. Eli että... Onko meillä valtionhallinnossa, onko meillä niin kun politiikassa, virkamiehistössä, mutta myös meidän tutkimuslaitoksessa, onko meillä niin kun kykyä ää, pysyä näistä asioista kartalla. Ollaanko meillä esimerkiksi niin kun ollenkaan tietoisia, että mitä nyt on tapahtumassa, millä tavalla sen pitäisi vaikuttaa vaikka meidän lainsäädäntöön tai tämmöisiin. Näistä asioista puhutaan tässä jaksossa. Toka osa käsittelee ää, tekoälyn historiaa, eri tekoälylajeja ja niiden koodaamista eli että miten se koodi itse asiassa tehdään, että mi mitä sinne laitetaan, mistä peruspalikoista se koostuu. Ja sitten kolmas osa käsittelee muun muassa tekoälyn regulaatiota esimerkiksi EU-tasolla, että, että nyt kun tämä tulevaisuus on tulossa, ja mun mielestä Teemakin myöntää sen, että okei, että jotain mega on tapahtumassa, niin että mikä on se tapa, millä me ihmisinä – niin ollaan jotenkin skarppina tämän asian kanssa, että okei, että hei, nyt tiettyjä asioita meidän täytyy suojella, tietyissä asioissa meidän täytyy säätää lakia ja tehdä rangaistavaksi jotkut asiat, jotta uh, semmoisia niin kuin väärinkäytöksiä ja sitten myös semmoisia niin kuin puolihuolimattomasti tehtyjä typeryksiä ei pääse tapahtumaan. Okei, okay. uh, tämä on nyt tämä ensimmäinen osa. Ja tota, mm, lyhyesti tässä seuraavaksi me puhutaan siitä, että mitä on tekoäly Miten se, mitä on koneoppiminen, mitä on tekoäly, mitä sillä meinataan, mitä tieteentekijät sillä meinaa, mitä koodarit sillä meinaa ja näin. Sitten me puhutaan semmoista asioista, että tekoälyn määritelmä, että miten se on semmoinen, mikä se, se, rima asetetaan johonkin, että okei, tämän jos koneet saavuttaa, niin silloin ne on älykkäitä. Mutta heti kun koneet saavuttaa sen, niin sitä rimaa heti nostetaan ja näin. Se on mielenkiintoinen ilmiö, mistä Teemo kertoo enemmän. Me puhutaan chat GPTstä, miten se on rakennettu, mihin dataa se perustuu, datavääristymistä, suomalaisten datasta ja sen sellaisista. Me puhutaan Suomen tekoälystrategiasta, sitten tämmöistä FKI eli Finnish Center for Artificial Intelligence yhteenliittymästä, joka on, jolla on iso rooli suomalaisessa tekoälymeningissä. Mm. Sitten me puhutaan paljon myös siitä, että miksi just ChatGPT oli se, joka nyt on lyönyt läpi niin lujasti kuin se on lyönyt. Et mikä oli tämän chatin rooli siinä, että miksi aiemmin on tullut ihan mielettömiä tekoälysovelluksia, mutta ne on ollut silleen niin tosi vakavia ja tärkeitä ja sellaisia, että miksi ne ei ollut semmoisia niin megahittejä. Mutta sitten nimenomaan tämä ChatGPT, joka ainakin mun mielestä sille alkuun tuntui jotenkin ihan typerältä, että miksi kun chat kaikista turhanpäiväisen tapa viettää aikaa, niin se on se, missä on se keino uh, niin Me puhutaan tästä ja ne vastaukset on tosi mielenkiintoisia. Okei, okay, uh, eli tämän pidemmittä puheitta. Uh, tässä on käsittelytieteen professori Helsingin yliopistossa ja hän pitää aika ainutlaatuista Elements of AI-kurssia, jonka on uh, käynyt jo yli 700 000 opiskelijaa. Eli tässä on Themirous. Tervetuloa Teemu Roos. Kiitos. Sä oot tietojenkäsittelytieteiden professori Helsingin yliopistossa. Kaikki tietää, että sä oot se heppu siitä tota keinoille kurssilta. Ai. Elements of AI. <laughs> Ei ehkä kyllä kaikki tiedä, mutta <laughs> okay. jotkut voi tietää. <laughs> tota, ja sä oot, sen lisäksi, että sä oot Helsingin yliopistossa, niin sä oot tämmöisessä suomalaisessa tekoälykeskuksessa. A Finnish Center or Ei, ai. Jep, jep. Eli F-Kai tuttavallisemmin. eikö me sanotaan itseämme? Siis f on, on tällainen, ää, no se, se, on virallisesti tämmöinen lippulaivayksikkö. Et Suomen Akatemia perusti 25 vuotta sitten tällaisen rahoitusmuodon kuin lippulaivat, ja ne on, niiden on tarkoitus olla sitten semmoinen niin kuin top 10, niitä nyt luokkaa 10, olisiko niitä kahdeksan vai montako niitä nyt sitten loppujen lopuksi on, niin kuitenkin pieni, pieni joukko tämmöisiä keskittymiä, joilla on yritetty sit koota yhteen näin pienessä maassa ää, niin kun sitä semmoista kriittistä massaa tiettyjen teemojen ympärille. Ja teko on nyt näistä yksi ja FK on sitten se ikään kuin se sitten tässä. Ja meillä on Aalto-yliopisto, Helsingin yliopisto, VTT on niin isäntä organisaatiot ja sitten meillä on mukana monesta muustakin yliopistosta ja organisaatiosta tutkijoita. Mm. About jotain sata ehkä tutkimusryhmää. Puhutaan ihan kohta lisää siitä, että mitä... Mua kiinnostaa se, että miltä näyttää Suomessa tekoälytuntemus ja tutkimus, ja my, mutta myös silleen niin kuin koko se kenttä, että missä mennään. Mm -hmm. Mutta aluksi mä vaan haluan jotakin sanoa, että mä oon oottanut tätä kuuta nousevaa, että mä pääsen puhumaan tekoälystä jonkun ihmisen kanssa, joka oikeasti tietää siitä jotain, koska... Siitä lähtien, kun chat tuli, niin mä oon ollut aivan pistoksissa sen asian kanssa. Ja sitten se jotenkin tosi epätyydyttävä puhua muiden ihmisten kanssa, jotka on myöskin amatööreina pistoksissa siitä. jotenkin ahmaani kiitollinen, että sä viimein pääsit tulemaan tänne. Joo joo, iloa mun Mä toivoisin, että tässä nyt puhutaan sen verran, kun puhutaan. Mutta mä haluaisin käsitellä ainakin tämän koko tämän nykytilanteen. Nyt kun se on... Me, meidän niin kuin, tavisten perspektiivistä se on niin, pff, yhtäkkiä tykin suusta tullut silmille, mm. koko tämä tekoälymeininki. Mutta sen jälkeen mä haluaisin demystifioida sen, koska se niin kuin, näyttää magialta, mm -hmm. se näyttää myös siltä, että, että jotenkin jotain käsittämätöntä tapahtuu, joka ehkä muuttaa kaiken, ja sitten, että me tavalliset ihmiset ei voida ymmärtää, mistä on kyse, joten meidän niin kuin, ote maailmasta tavallaan herpaantuu vielä enemmän. Joo. Ja mä en, tavalla, mä en usko, että semmoisia asioita on olemassa. Näin, eli et, et jos pystyttäisiin purkaan osiin sitä, että mikä se, mitä on se tekoäly tässä kontekstissa. Sitten mä haluaisin puhua... Tarkemmin näistä LLMistä, eli käytännössä siitä, mitä on chat GPT ja sen seuraaja GPT4, ja, ja mutta myös, että et, mitä on LLM ja mitä on muut tekoälyt. Ja. Mm -hmm. ja sen jälkeen sitten vähän sitä niin kuin kiristellään foljat ja, ja niin kuin pistetään turvavyöt kiinni ja puhutaan sitten vallankumouksesta, mikä näistä voi seurata. Mm -hmm. mm, ja vielä viimeiseksi mä haluan puhua regulaatiosta, et, et jos on tapahtumassa jotain tosi merkittävää, niin mitkä on ne niin kuin minimiregulaatiot, mitä me tarvitaan, siis sääntely, mitä me tarvitaan paikalla. Mm -hmm. Mutta pystyisikö sä eka, että jos meillä on tämmöinen tekoäly niin maailmanlaajin ja, ja epätarkin aa, aihealue, <coughs> niin onko sulla siellä sisällä jotain tiettyä, mistä sä oot erityisesti kiinnostunut tai mistä sä erityisesti Tiedät. Mä mainitsin, että sä vedät tätä niin kuin tämmöistä Elements of AI-verkkokurssia, joka on tosi suosittu, ja se on tämmöinen yleis, niin kuin, että okei, että otetaan tämä koko pakka ja. haltuun. Ja. Onko se semmoinen, mikä on sun specialiteetti nimenomaan se, niin kuin, se, se kokonaisuuden hallinta, vai onko sulla siellä sisällä jotain, mihin sä, mistä sä oot kiinnostunut? Äh, no joo, mielenkiintoinen kysymys. Mä, siis mä oon, äh, Jokaisella tutkijalla, siis väkisin, täytyy olla jotain tietenkin jotain rajoitteita, siis joihin, joiden sisällä operoi ja jo, jota tutkii. Et, tietenkin niin kuin, ei ole tämmöisiä renessanssi-ihmisiä enää, jotka tietäisi kaikesta kaiken. Täytyy joko tietää kaikesta vähän tai sitten jostain harvoista asioista paljon. Ja, ja tämä on ehkä niin kuin, tavallaan niin kuin just se naulan kantaan osittain ehkä mun osalta se, mitä sanoitkin, että, että mä nyt niin kuin, öö, viime aikoina, sanotaan nyt viimeiset viisi vuotta, kun on Elements of pyöritetty vaikkapa, niin, ja, ja, vähän sitä ennen, sanotaan, no sanotaan kymmenen vuotta, kun olen opettanut tekoälyn peruskursseja meidän kandiopiskelijoille, toinen vuosi, toisen vuoden opiskelijat, jotka tulee tietojen käsittelytieteen opintoja tekemään, tai muuta matikkaa, tai vaikka lääketiedettä, mitä vaan, niin ne voi tulla suorittamaan semmoista johdatustekoälyn kurssia. Okei, no sieltä täytyy osata koodata, että ei, ehkä, ehkä ne on enemmän sieltä meidän Kumpulan kampukselta ne opiskelijat yleensä. Mutta siinä mulla on ollut niinku sellainen niinku tavallaan tavoite, että katsotaan se, niinku se tekoälyn kentästä semmoinen läpileikkaus. Ja se on semmoinen aika pinta, pintaraapasu. Ja sitten tätä mä oon tosiaan niinku yli kymmenen vuotta opettanut. Ja nyt sitten viisi vuotta sitten tota, vielä ikään kuin mm, vähemmän tekninen, mm. eli ilman Elements of Iissahan ei ole mitään koodaus tehtäviä mm. siinä kasosassa. Ää, niin vieläkin niin kuin tavallaan semmoinen yleistäjuisempi juttu, että siitä tulee vielä niin tämmöinen kapeampi siivu kaikista tekoälystä. Mutta sitten totta kai, niinku, mitä mulla on aina ollut ja mitä on niin alusta alkaen tehnyt, Silloin kun aikanaan opiskelin ja, ja tein väitöskirjaa, niin, niin, se on ollut semmoista hyvin niin kuin kapea alasta. Sitten pystyy tekemään jotain sellaista, mitä kukaan ei ole aikaisemmin tehnyt, koska se on tutkimuksen tekemisessä se koko mm. pointti. Ää, ja, ja, se, mitä se on, niin on sitten niinku, tilastollista koneoppimista, ja, ja sitten tällaisia graafisia malleja, joilla ei ole mitään niin tietokoneen grafiikan tai kuvien kanssa tekemistä, vaan ne on sellaisia, siis tämä graafi viittaa tämmöiseen verkkomalliin, tämmöisen, tämmöisen niin verkkojen analyysiä tai niiden verkkojen käyttämistä mm. sen siihen, että tehostetaan vaikka jotain koneoppimiskeinoja. Okay, todella kiinnostavaa. Niin mun mielestä on. Mä en Joo. tiedä, onko kaikkia kuulijoita. Voi olla, että ei ehkä kannata keskittyä pelkästään niihin. En tiedä. Mä itse osaan jonkun verran tehdä verkosta analyysiä, network mm -hmm. analysis. Yep. Ja se on jotenkin taas silleen töhö tasolla, että kun vähän näkee jotain, sitä jotenkin tajuaa <musten> <musten> että okei okay, vitsi, on mahtavaa. Joo. Ja jotenkin semmoinen hirveä loimutus sitä kaikkea mm. kohtaa, koska se on jotenkin niin kiehtovaa. Joo, <musten> mutta se on sistiä. Uh, tota, mä mietin sitä, että kun tässä varmaan pitää ääneen lausua semmoisia aina välistä semmoisia olettamuksia, mistä puhuu, koska nyt, nyt on menossa semmoinen murrosvaihe, että osa ihmisistä puhuu tekoälystä skifitavalla. Mm -hmm. ja, siis, ja mä en tar, tar, tarko, tarkoita niin arvottaa ihmisiä eri vaan silleen, että ihan vaan, koska nyt on yhtäkkiä ryöpsähtänyt tämmöinen uusi asia, joka on kuitenkin sit sama asia, mistä ollaan puhuttu jo sata vuotta tieteiskirjallisuudessa, siitä on puhuttu 80 vuotta matematiikassa, siitä on puhuttu 40 vuotta silleen tietokoneen labroissa, ja siitä puhutaan nyt silleen niin kuin todellisuutena, niin se skaala, että mitä ihmiset ymmärtää, sillä on tosi iso. Hmm? Ja sitten mä mietin, että, että miten me saataisiin äkkiä se niin kuin iso kokonaisuus jotenkin taputeltua. Et meillä on, on, on tekoäly, joka on. Se on, niin kun, se on about sama asia kuin koneoppiminen, ja sitten no, joo, siis kaikki kun siitä äh, eteenpäin äh, on edelleen äh, skifiä, äh, onko näin? Äh, äh, joo, mä tiedä, mitä sä tarkoitat tuolla. Ähm, äh, mä äh, niin kuin olin sanomassa, että tavallaan tieteen tekemisen näkökulmasta se menee, me yleensä piirretään sellaisia jotain pallerokuvia, missä tekoäly on niin kuin isompi, äh. Kenttä. Ja sitten sen sisällä on koneoppiminen, joka, joka on niinku tavallaan, jos katsot mitkä asiat on tällä hetkellä pinnalla ja mitkä on merkityksellisiä, missä tapahtuu nopeita kehitystä vaikka tieteellisesti ja teknisesti, niin se on nimenomaan se koneoppimisen osa-alue siellä. Mutta on olemassa muitakin tekoälyn osa-alueita ja mun mielestä se on tärkeä muistaa ja näissä mun, nää, kun mä opetan, tai opetin yliopistolla vaikka sitä johdantokurssia, niin ähm, – ja niissä painotetaan vaikka sitä, että joku tämmöinen reitin optimointi, millä mä nyt taaskin jälleen kerran katsoin reittioppaasta, että millä mun kannattaa tänne Sanomatalolle tulla mahdollisimman nopeasti, ettei ne olisi liian paljon myöhässä. Niin, niin, niin se reitin optimointi, joka kattoo kaikki niin HSLn bussia, ratikka ja, ja lautta linjat, jos se sattuisi tarvitsemaan ja, ja sitten optimoi niistä sen nopeimman reitin, niin sekin on tekoälyä. Mm. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä koneoppimisen kanssa, koska se on joka kerta vaan niinku katsoo sieltä tietokannasta, että okei, okay, tämmöiset reitit on ja katsotaan pois nyt, mihin sä haluat mennä ja et se on ihan tämmöinen deterministinen optimointiongelma. Okay. Ja nämäkin, niin kuin mä laskisin, että ne, on te ne on yksi osa tekoälyä, ne on aika etaploituneita algoritmeja ja monet sanoo, että toi nyt ei oikeastaan mitään älyä, toi on vaan niinku mm. laskentaa. – Okei, okay, eli on olemassa tekoäly sille niin laajin mahdollinen ja sitten siihen kuuluu tämän, niin kuin, mä, mä äsken omasta mielestäni melkein sain kiinni tuosta, että on olemassa koneoppiminen, joka on sitä, että niin kuin se kone jotenkin tekee sitä, se yhdistelee, se päättelee, löytää. Äh, mä en tiedä edes, mitä on pattern suomeksi. – hahmo, hahmo, Hahmottaa ja. Äh, jotain toistuvuuksia sieltä datasta. Ja. Se on koneoppimista. Mutta sitten on tekoäly, joka tarkoittaa keinotekosta päättelyä. Äh, – Joo. Siis äh, niin kuin edelleen tavallaan niin se voidaan ajatella sellainen, että se tekoäly on mitä tahansa niin kuin tämmöisen, tämä on vähän kehäpäätelmä tai tämä on sellainen päätelmä, joka johtaa jatkokysymyksiin, mutta silti mä määrittelisin nyt tekoälyn karkeasti ottaen, niin, että se on, jo, se on älykkyyden tai älyllisten toimintojen ajattelun automatisaatio. Okay. Se on niin kuin hyvin hyvin laaja käsite. Ehkä niin, että siitä suljetaan pois tämmöiset niin kuin vaikka lasketaan niin kuin sen Excel-taulukossa, että lasketaan yhteen, että paljonko on niin kuin tyylin sun podcastilla ollut vuosi, vuosien aikana kuulijoita tai jotain muuta. Äh, niin se ei ehkä ole tekoäly, että se on, niinku okay. se on vaan laskentaa, vaikka sekin on toisaalta niinku ajattelua. Vähän ollaan siinä rajalla, että sekin voisi joku ehkä se voisi olla, Se voisi olla, ja, okay, yes, ja, tämä ja auttaa tosi paljon. Ja, ja teko, tekoäly, niin kuin, tekoäly, liittyy tämmöinen tekoälyefekti, AI-efekt, mitä sanotaan, tai AI-paradox, mä en muista miksi se nyt sanotaan. Mutta se liittyy siihen, että aina kun tekoäly ikään kuin ottaa uuden edistysaskeleen ja, ja sitten selviää. hyvä esimerkki on vaikka shakin pelaaminen. joskus 90-luvulla oli sillä että no, että kyllä tota, joskus vielä äh, tota, tekoälyjärjestelmät on niin älykkäitä, että ne, ne pystyy voittamaan parhaatkin ihmispelaajat shakissa. Silloin, silloin, näin ei vielä ollut. Ja sitten ajateltiin, että no, tämä on tämmöinen niinku grand challenge, tämä on tämmöinen suuri haaste, ja jos me siihen päästään, niin meidän on täytynyt jotenkin oppia todella niin kuin tekoälystä niin paljon, että käytännössä tekoäly on silloin saavutettu, että sitten me ollaan niin kuin perillä. Mm. No okei, okay, sitten, sitten tota IBM, Deep Blue ja muut, ja voitti Garry Kasparov ja niin edespäin. 96. 96 se taisi olla, joo. Ja tota, heti pian sen jälkeen tuli sillä niin tyypit oli sillä että hei, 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 nyt tässä oli kyse se, että teillä oli vain iso tietokone. Se oli ihan hemmetin, niin se tietokone, joka raksutteli niitä eri vaihtoehtoja eteenpäin, että niin mitä voisi käydä. Miljoona if-then-lausetta. Niin, just näin. Just mitä näin. Älyä se, se ni, mitä sen mukaan Eihän niin. toi mitään älyä. Toi on vain laskenta. Ja tämä on toistunut kerta toiseen sen jälkeen tekoälyssä. Aina kun tekoäly ottaa kun edistysaskelle, niin sanotaan, että toi vain laskenta. Nyt me nähtiin, että tässä ei olekaan mitään sellaista niin syvällistä älykkyyttä. Mm. ja Se tuntuu vähän sillä tavalla, että, että ihmiset ajattelevat että, tota, että ei se ollut älykkyyttä, koska konekin voi sen tehdä. Että älykkyyshän on vain sitä, mitä ihminen. Mm jotenkin voi, voi tehdä, tai, tai ehkä eläin, eläimillä varmasti on no, älykkyyttä. – ymmärrä, että ymmärrät, mistä <laughs> niin, toi <kumpu> <laughs> Niin, niin? niin? Ja tämä on vähän tämmöinen niinku ilmiö, että sen takia tekoäly on niin vaikea määritellä, että kaikki sellaiset, mitä me osataan jo tehdä, vaikka nyt sitten niiden lukujen keskiarvon laskeminen, tai se reitin optimointi, tai shakin pelaaminen, niin sitten helposti sanotaan, että no tämä on nyt vaan laskenta, ja tekoäly on niitä semmoisia niinku hienompia mm. juttuja. Se, se mystiikka ehkä vähän liittyy siihen, että sitä ei oikein osata niinku sit sanoa, ja, ja sen... Niinku, halutaan vähän varata sillä niin kuin varaus, että, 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 että me oltaisiin jotenkin erilaisia. Okei, mutta voidaan sanoa, että et, et ehdottomasti ja ylivoimaisesti tämä koneoppimisen puoli on tällä hetkellä se niin kuin kuumin ja kiinnostavin ja upein ja kaunein ja suosituin. <laughs> <Tämä koneen laughs> no, ja se onkin mun oma tutkimusala, niin mä voin ehkä yhtyä tähän lausuntoon. <laughs> Mut, äh, siis, ja, ja, koneoppimisesta, niin kuin, että se, sekin on niin, silloin, että sitäkin tarvitsee niin siinä mielessä mystifioida, että se on oikeastaan äh, hyvin pitkälle sama asia kuin tilastotiede. Mm. Et jos se niinku helpottaa laittamaan sen niinku sellaisen tuttujen asioiden lokeroon. Moni, moni, meistä ehkä tietää, ei, ei välttämättä ole niin super innoissaan tilastotieteestä, mutta mut pitäisi, koska hmm. tilastotiede on tosi siistiä. Ja, jos se, kaikki Suomen me... yliopiston läpikäyneet <laughs> ihmiset vihaa niin, ilmeisesti. ilmeisesti. koulutusjärjestelmä opettaa <laughs> niin, niin ja se, on must, se on musta, sääli, koska tilastotiede on tosi siistiä. Ja, se, ja niinku, hirveän moni koneoppimiskysymys on oikeasti kysymys siitä, että et mikä on vaikka joidenkin asioiden jakauma että jos me vaikka, et mi, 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 minkälaisia ö, lauseita vaikka mm. suomen kielessä on, tai englannin kielessä, tai minkälaisia kuvia on, minkälaisia kuvia on, jotka esittää ö, yksipyöräisellä ajavaa apinaa. Ja, ja niin kuin näiden kuvien tilastollinen jakauma, siis siinä mielessä, että mitkä pikselit on samanvärisiä ja, ja missä kohtaa siellä on niin keltaista ja vihreää ja niin edespäin. Näiden kaikkien kuvien tilastollisesta jakaumasta on kyse siinä, kun tekoälyllä luodaan näitä Just. hämmästyttäviä kuvia. Ja se on oikeastaan, se on siinä mielessä tilastollinen kysymys, että siinä on kyse siitä, että mitkä kuvat on todennäköisiä ja mitkä kuvat on häviävän epätodennäköisiä tai mahdottomia. Jos jos puhutaan vaikka yksi ajavista, mitä apinoita vai mitä me Apinoita. Okei, okay, hyvä. Äh, äh, vielä yksi yleinen kysymys ennen kuin sukelletaan tähän nykypäivään ja se on se, että Mä haluaisin hahmottaa, että mikä meillä on tilanne nyt Suomessa. Joo. Eli kun tosi moni a uusi asia, mitä tapahtuu maailmassa, niin kaikkien katseet vaan napsahtaa internettiin ja napsahtaa Twitteriin ja mm -hmm. mediaan ja sitten siellä kerrotaan, mitä Amerikassa ajatellaan asioista. Mm -hmm. Mikä on ymmärrettävä, koska ja. niin moni asia tulee piilaaksosta. Mm -hmm. Merkittävä ja mullistava asia. Ehkä jonkun verran nykyään myös Kiinasta. Mm -hmm. En ole ihan varma. Viilispohjalta. Mut kuitenkin, mutta mä haluaisin hahmottaa, että missä me ollaan menossa Suomessa siinä, että missä meillä on tekoälyn tuntemusta. Meillä on Helsingin yliopisto, sitten meillä on se FKI, minkälaisia instituutioita ne on, minkä verran meillä on esimerkiksi valtionhallinnossa tietoa, ymmärrystä, kiinnostusta näihin asiaan. Mm -hmm. äh, onko meillä Suomessa, tämä on nyt tyhmä, mä miten pihalla mä oon, mutta siis, onko meillä mitään lainsäädäntöä Suomessa, joka koskee näihin asioihin mm -hmm. ollenkaan. Ihan mikä, miltä se niin kuin Suomen näkymä näyttää tällä hetkellä? No ihan sanalla sanoen Suomi on kyllä edelläkävijä näissä asioissa. Se minkä takia piilaakso on niin näkyvä tai Amerikka ylipäänsä on tietenkin, että nehän on aina hyviä markkinoimaan. Ja totta kai se on niin kuin iso paikka. Et joku, joku Kaliforniahan on, on Suomea isompi, jos katsoo kuinka monta yliopistoa siellä on, jotka on jossain rankingissa tosi korkealla, niin sehän on ihan niin kuin Kaliforniakin on jo sinällään niin kuin maana olisi jo johtavia no. Euroopan maita tyyliin. Saksan no, tutkimuksen Taksan. volyymin ja, ja. ja nimellä, nimenomaan, että kuinka paljon siellä investoidaan sinne ihan huipulle. Ja, ja sitten tietenkin niin kuin mielessä, mielessä Euroopassa ei ehkä ja varsinkaan Suomessa sit suhtauduta samalla tavalla siihen niin kuin huipun erottamiseen ihan samalla tavalla, vaan meillä halutaan, että, että tota on, on kaikki yliopistot, vaikkapa on laadukkaita ja tekee, tekee hyvää tutkimusta ja tarjoaa hyvää koulutusta. Et se on ehkä se niinku ero. Ja sitten tosi iso ero tulee myös siitä, että meillä ei ole niin paljon kaupallisia toimijoita Tyyli Open AI. Se, se, ei niin kuin sinällään ole niin, kuin niin massiivinen mm. organisaatio. Siis ja Dallin ja, ja, monen monen muun tällaisen, jotka on hirveän hyvin tapetilla, hirveän hyvin niin kuin saatu mediassa läpi ja ihmisten, ihmisten niin tietoisuuteen. Niin niillä on erittäin hyvät markkinointibudjetit ja ne ensin, ennen, ennen kaikkea ne, niin kuin ne, tekee sitä niin sanottua insinöörityötä, eli ne rakentaa näitä työkaluja. Ja se ei oikeastaan ole niin kuin yliopistojen tehtävä edes rakentaa niitä työkaluja, vaan tehdä siellä taustalla olevaa tiedettä ja jakaa sitä sitten kaikkien tehtäväksi niin, että ne voidaan ottaa sieltä ja, ja sitten voidaan rakentaa ne työkaluja ja palveluita. Ja meiltä vähän niin kuin puuttuu, tai ainakin meiltä niin kuin Euroopassa ja Suomessa ei samalla tavalla panosteta tähän työkalujen rakentamiseen ja, ja sitten niiden niin kuin markkinoimiseen ja niistä viestimiseen. Et kyllä meillä niin kuin siellä, siellä tavallaan siellä niin kuin verhon takana, siellä niin kuin akateemisessa tutkimuksessa ja ja sitten tota, äh, niin kuin tyli, kysyt lainsäädännöstä, niin meillä on erittäin pätevää porukkaa valtionhallinnossa ja siellä on erittäin hyvää tekoälytuntemusta äh, niissä niin kuin virkahenkilöissä, jotka niin kuin relevanteissa ministeriöissä mm. näitä asiat käsittelee. Mä en tiedä kuinka laajalti sitä on, mä oon vaan niin kuin, tietenkin tavannut ne, niin kuin ne tekoälytyypit siellä, mm. mutta, tota, mutta ainakin TEMissä, työelinkeinoministeriössä, niin siellä on erittäin... Hyviä, hyviä tyyppejä. Niin Pahku kuin... sanoa, että mä olin aika hiljattain vaali-iltana, mä olin tota, ää, puolueiden juhlissa ja tapasin siellä sen tyylin ainoan poliitikon Suomessa, joka on ikinä kuullutkaan tekoälystä ja se sanoi, että ketään ei kiinnosta. Ei mediaa, ei muita poliitikkoja eikä muuta, että ollaan niin todella niin. pihalla. Joo. no, joo, no, Atte, Mutta Atte, Atte vaan... on kyllä aika hyvin perillä asioista. Että... No niin. <laughs> <laughs> Mut joo, joo. Me ollaan vähän puhuttukin siitä, että sitä voisi myöskin niin levittää sitä tietoisuutta. Mutta siis se, se hyvä puoli tässä on se, että vaikka tosiaan niin päätöksentekijät ja poliitikot itsessänsä ei kerkiä ehkä perehtyä niihin asioihin, niin, niin heidän avustajansa ja, ja, ja ministeriöiden ja muiden organisaatioiden toimi, toimihenkilöt ja, mm. ja virkahenkilöt niin on erittäin hyvin perillä ja pitää vähän, niin kuin jö, tai siis ei, ei nyt tietenkään jo tähän mitään päätä siellä, mutta valmistelee hyvin, että, että olisiko nyt ministeri vaikka tätä mieltä tästä asiasta tai edustaja. Okay. Et Eli... siinä mielessä se on, on niin kuin paremmissa käsissä kuin mitä saattaa saada niin kuin käsityksen. Ja sulla on. Se, niin kuin, sulla on... Ees jonkunnäköinen luotto siihen, että joku jossain Suomessa on hereillä näiden asioiden kanssa. Ehdottomasti on. Joo, no niin. ehdottomasti. Tämä on ollut mulle, mä en ole niin kuin hirveän hyvin ollut perillä siitä, mitä tapahtuu valtiohallinnossa ja, ministeriöissä ja, ja lainvalmistelussa aikaisemmin, mutta nyt tässä niin kuin tämän kuluneen hallituskauden aikana olin tässä meidän virallisessa tekoälystrategiaohjelmassa, eli AI 4.0. Se ei saa naura 4.0 liikaa. Se on niinku, ehkä vähän tämmöinen niinku markkinahenkinen otsikko, mm. kun et mikä nyt, onko AI 1.0 tai 0.9 edes vielä valmis, että tässä mennään 4.0, mutta se, se, liittyy tähän niinku Industry Industri 4.0 käsitteeseen, joka on, joka on eurooppalainen tämmöinen okay. neljästeollinen vallankumous ja tietotyön automatisaatio. Ja Just näin, niin olin semmoisessa ohjelmassa mukana ja, tota, ja sitä kautta tutustuin siihen, että mitä siellä tapahtuu siellä valtionhallinnossa ja, ja olin kyllä tosi positiivisesti yllättynyt. Okei, no sitten jotenkin mäkin vähän niin kuin lähtee otsalla, Eiks niin? koska näin, mä oon näin pahinta. Joo, ei, ei. Mun mielestä se, niin kuin, pahinta voi aina pelätä ja, ja toivoa parasta, mutta, mutta, ei ole niin kuin sillain syytä, syytä, niin kuin samalla huoleen kuin ainakin mulla oli ennen sitä. Ja mitä muuta sä kysyt? Sitten sit oikeastaan varmaan kysymys, no, no tässä se niin oli, mutta vielä viimeinen semmoinen silpare, mikä mua kiinnostaa, että onko meillä tällä hetkellä yhtään, ja niin, mä en tiedä osaako se vastata ja ei niin, osaako kukaan vastata, onko meillä tällä hetkellä yhtään lainsäädäntöä, joka liittyy tekoälyyn? Joo, hyvä kysymys. Äh, no siis äh, tietysti niin kun, kun meillä on EU-maa, niin aika iso meidän lainsäädännöstä tulee äh, EU-tason sääntelystä. Yli puolet mun mielestä. Joo, jos sovitaan, tai siis, että mulla ei ole näin. <laughs> <tärkeitä>. <laughs> Joo, just näin, näinhän se toimii. Niin. <laughs> Ihasta ravistellaan. <laughs> mutta, tota, mutta sitä mä tiedän. Mutta sen mä tiedän, että, tota, että tyyli niin kuin kaikkien tuntema, joidenkin vihaama ja esimerkiksi mun rakastama GDPR, mm. niin sehän äh, koskee tietysti kaikkea, kaikkea datan käsittelyä. On se sitten tekoälyyn pohjaavaa tai koronanpöymiseen pohjaavaa tai ei. Ja se on yksi tärkeimmistä asioista mun mielestä, mitä on tapahtunut tekoälyn mm. sääntelyssä jo niin EU-tasolla, ja sehän on ollut vaikka kuinka monta vuotta jo. Ja ihmisille on varmaan tullut sellainen kuva, että okei, no, tämä on vaan se GDPR, on sen takia mun, mun pitää klikkailla joka hemmetin kerta niitä kukikonsenttikysymyksiä konsentti kysymyksiä mm. web -sivuilla. Kyllä, hyväksyn, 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 <laughs> niin. hyväksyn, hyväksyn. <laughs> <laughs> ja, <laughs> niin. ja se tuntuu vähän olevan sellainen, että onko tässä nyt mitään hyötyä, mutta siitä on oikeasti hyötyä, ja se mahdollistaa erilaisia asioita, että mä voin esimerkiksi kysyä miltä tahansa organisaatiolta, jonka asiakas kenties olen, että mitä tietoa he ovat keränneet minusta henkilörekisteriinsä. Ja heidän on pakko se kertoa sa niin kuin nojalla. Ja myös voin pyytää, että unohtakaa muut, mm. ellei heillä ole jotain. Esimerkiksi valitettavasti en voi pankkiin soittaa ja sanoa, että unohtakaa muut ja mun asuntolaina. Mutta mm. <sumia> se, so, to, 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 to. mä odotan, että tulisi sellainen lainsäädäntö vielä. Mutta joka tapauksessa niin äh, voin pyytää tota tyyliin Googleen. Mm. Äh, kaikkia, niinku, verkossa olevaa... To, niin kuin tietoa he edelleen indeksoi, mutta se, että miten mä oon vaikka heidän niinku, ä, hakukonettansa käyttänyt, mm. niin heidän pitää unohtaa se, jos kyllä, mä, kyllä, mä kyllä, näin, kyllä. näin tahdon. Ja GDPR on siinä mielessä tosi tärkeä juttu. Ja nyt on tulossa EU-laajuisia lainsäädäntöaloitteita, tai on, on niinku käynnissä näiden digijättien sääntelyyn, ja mm. Google ja Meta ja muut. Ja sitten on tulossa tämä niinku jättipaketti, tämä AI Act tai tekoälyasetus. Kyllä, josta puhutaan myöhemmin. Ja, ja vielä, sanon vielä sen, että kun kysyt nimenomaan, että kotimaassa, niin meillä on myös äh, tietenkin kansallislainsäädäntö ja se ei ole sillä lailla, että siellä niin lukisi tekoäly hirveän isolla tai edes pienellä, mutta joka tapauksessa se koskee tekoälyä ja verottaja esimerkiksi ja äh, maahanmuuttovirasta muistaakseni ja Kela on ollut suurennuslasin alla ja heitä on niin kuin siitä niin kuin sanottu, että nyt teidän täytyy tehdä asioita eri tavalla ja liittyen siihen, että esimerkiksi jotain viranomaispäätöksiä ei voi tehdä automaattiseksi, koska no. silloin ei ole niin kuin selvää, että kuka virkahenkilö on vastuussa siitä päätöksestä. Ja, et, et, kyllä se niin kuin ihan siinä, niin kuin, jos joku joko valtionhallinnossa tai, tai muualla ajattelee hyödyntävänsä tekoälyä, niin meillä on sääntelyä, joka pitää ottaa huomioon jo nyt. Kyllä. Okei, okay. sitten mennään nykyhetkeen. Eli tämän on pakko olla asia, joka on mun perspektiivistä, ja kun mä sanon minä, niin mä tarkoitan kaikkia suomalaisia. <laughs> ja sun perspektiivistä aivan erinäköisiä. <laughs> Koska sä oot ikässä tehnyt näitä asioita, kaikki mitä tapahtuu nyt on sulle varmasti ihan itsestään selvää, että no hei, totta kai. <laughs> Mutta näin. Mä, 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 heitän tässä nyt, niin mä esitän kaikkia olettamuksia ja, sit ja. Uh, ja sitten sä voit kumota ne yksi Hyvä, ja sitten Meille suomalaisille, ja mä oon ehkä silleen, että mä osaan koodata ja mä kiinnostaa kaikki nörttiasiat ja tämmönen, että mä oon niin kuin siinäkin ääri mm -hmm. mutta silti mä oon ja. kuitenkin tukevasti sillä tavisten ja. joukossa. Okei, okay. meille tämä näyttää siltä, että niin kuin viimeisen kolmen vuoden aikana kävi semmoisia niin pikkusemmoisia pikku hihkasuja, jossa oli silleen, hei tässä on chattibotti, joka muuttuu natsiksi. <tos> <tos> sitten siitä ehkä vuoden päästä tulee joku, että hei kato tässä on tällainen, että sä voit kirjoittaa siihen, että Paavo Lipponen ja sitten tekee kuvan, joka sille näyttää jotenkin sen, mistä jätää. sitten Paavo Lipposelta. Mm -hmm. Ja sitten yhtäkkiä yhdessä yössä se on kaikki voipa. Se tekee mm -hmm. mitä tahansa, se ymmärtää kaikkia maailmankieliä, sä pystyt kysymään siltä mitä hyvänsä, se vastaa täydellisesti oikein, tosin välistä väärin, mutta selvästi sillä tavalla väärin, että ei siitä tuu mikään ongelma. Se ei ole silleen, että ah, okei, okay, look at this garbage. <laughs> se ei ole sellainen, että hei, tämä on pelkkää paskaa tämä palvelu. Mä mm -hmm. se silleen, että okei, okay, täällä niin tämän maagisen hämmästyttävyyden joukossa on välistä väärätieto. Yep. Ja, ja se, se tulee kuitenkin silleen, että okei, okay, niin pari tuommoista varoitusta ja sen jälkeen yhtäkkiä ollaan mm -hmm. aivan uudessa maailmassa ja tilanteessa. Mm -hmm. Ja mä nyt liiottelen, mä kova liiottelen, mutta et siltä se välistä tuntuu, kun juttelee sen chat kanssa. Ja. Miltä se näyttää sitten sun näkökulmasta? No mä saan kyllä hyvin kiinni tuosta. Öö, öö, siis ensinnäkin siitä, siitä että se niinku reaktio selvästi on ollut se, että vaikka me niinku, sanotaan, mä oon sit kotona aina välillä, niinku, mä, mä en aina tykännyt tämmöisistä niinku, puppugeneraattoreista, että tyyli niinku se randomilla jos randomilla niinku yhdistelee jotain juttuja, niin sit niistä välillä tulee sillä niinku ihan hullun hauskoja. Sitten mä en jaksa nauraskella niille. Äm, ja sitten mä oon niinku tätä vuosikausia sitten vaikka kotona puolisolle ollut sillä, että kato, haha, että keksi jonkun tämmöisen hassun, hassun vahing vahingosta tuli tämmöinen tai jotain muuta. Ja sitten on ollut sillä, että joo, tosi kiva teemu, joo, tosi hyvä. <tos> ähm, ja tota, ähm, mutta sitten tota, äh, nyt chat-GPT myötä, niin yhtäkkiä oli sitten tilanne oli se, että tota, me oltiin äh, joulupöydässä mm. ja sitten, tota, sitten kaikki oli sillain niin että joo joo, että, että hirveän mielenkiintoista ja että, että, että miten tämä nyt oikein toimii ja tota, sitten Anopin vaatimuksesta hain sitten, läp, niin kuin säkin valittelit, että läppäri pitää olla tässä pöydällä, niin mä hain, hain sitten joulupöytään mm. sen läppärin niin avasin chat GPT ja niin rupesin sieltä tekemään sitten kaikki kuuntelisia silmäkovana. Okei. Okay että tota, et mitä se nyt hassuttelee se chat GPT siellä. Mä muistan, mitä me pyydettiin ehkä jotain reseptejä siltä tai, tai joululauluja tai whatever. Mutta se oli jotenkin niinku kummallista, koska niinku ei ole enää semmoinen, että joo, joo, Teemu, joo, ihan, ihan kiva mm. On sun jutut, että voit sä Mutta tota, ja nyt on kaikki sillä että että oho, ihmeellistä. Ja, mm. ja lapset, niinku, äh, tota, meidän nuorempi poika, tota, kun mä olin menossa jonnekin taas jonnekin tota, telkkariin ja siinä niin katsoin, että no, mitä sä vaatte että mä laitan sinne. Niin sitten se että tota, no, mihin sä olet menossa. Mä sanon, että mä menen tuosta tuota, tota, chat GPTstä tuota, sanomaan jotain telkkari. Niin sitten tota, sit se, sit että chat GPT, että, et missä tota, urlissa, missä verkossa on? No no se on chat.openai.com. Sitten se sillä on niin kuin oli, että ahaa. No, hassu kun tuli puheeksi, että tota, hän ei ollut aikaisemmin tätä ehkä maininnut syystä tai toisesta, mutta hän oli tehnyt edellisviikolla uskonnon kirjoitelman, joka oli jäänyt viime ilta, viimeiseen iltaan. Mm. Niin hän oli tehnyt sillä, ja sitten oli tullut täydet pinnat. Mm -hmm. Ja nämä on niinku, että tämmöisiä viestejä, että niinku nyt Anoppi ja, ja Skidit mm. on yhtäkkiä niinku kiinnostuneempia mun duunista kuin ikinä ennen. <laughs> <laughs> että et kyllä tässä on, niinku, tämä tää on niinku selvästi muuttunut tämä skene. Se, mitä niin kuin on tavallaan tapahtunut siinä, mikä selittää tämän muutoksen, niin se on osittain kyllä mulle mysteeri. Mm -hmm. Et siinä sä oot oikeassa. Että kun mä katson tätä, niin kaikki on sillain, niin kuin, että joo, okei, no tää on nyt vähän parempi tämä chat-tipotti. Ää, mutta ehkä se on mennyt, niin kuin, mä oon miettinyt sitä, että onko tää suomen kieli juttu, mutta sit mm -hmm. mä olin tosi Jenkeissä konferenssissa ja se tota, niinku, toki niin liittyvä konferenssi, että sillä niinku, ymmärtää, että siellä paljon puhuttiin chat GPT ja muista. Mutta sitten niinku, siellä oli myös tämmöinen dinneri, mikä yleensä on, on niin aika kasuaalia, ei niin, niin vakava, no okei sekään ollut vakavaa, koska siellä sitten niinku chat GPTllä niinku se turkkäs konferenssi järjestää mulle niinku läppärin, tai sanoi mulle, että kaipa ja muu se läppärin, sitten sulla on varmaan chat että teet meille laulun sanoja, mm. ja sitten me pidetään niinku skaba, että kuka, kuka, tekee hauskimmat laulun sanat, sitten ne tyypit laulo siellä niinku meidän konferenssiin ympärillä. Mm. ja et kyllä se näyttää olevan siellä jenkeissäkin, vaikka tietenkään niinku siellä ei ole se, että puhuisi yhtäkkiä englantia, että ohi kun se on aina ollut, ollut näin. Että mä en oikein tiedä, mikä, mikä tässä Mut on? Mutta hämmentävästi musta heti tuntuu, että niin maagista kuin se onkin se, että se puhuu yhtäkkiä Suomea ja ymmärtää Suomea, niin se ei ole, me ei olla niinku Suomi, se tää ole mikään Suomi illuusio, että yhtäkkiä ei selkeästi, ei. On, kyllä, se on niinku, kyllä, se on kaikkialla, siihen on tullut. Kun mä aluksi ajattelin, että se olisi varmaan tämä Suomen kielijuttu, niin. että täällä on sen takia niinku tämä jyrkkä niinku nousu, ja sitten muualla se olisi ollut sillä niinku business as usual kehitystä. Mm. Mutta sitä mä en kyllä tiedä, mikä tässä on niinku niin, ehkä se on joku semmoinen niinku Kriittinen piste, että se alkaa olla riittävän laadukasta, että sitä voi niin kuin jo ajatella, että siitä on hyötyä. Tylin oman ajattelun mm. sparrajana. Yksi, mikä, mikä tuossa, kun selitin noista jouluaterioista ja anopeista ja muista, niin mä niinku tunnistan sen, että sillä on joku merkitys ja mä en niinku tarkoitan, että tämä selittää mitään, mutta on jonkun näköinen signaali jostakin, että kun sitä pystyy käyttämään, kaiken maailman turhuuksiin, mm -hmm. niin silloin ollaan ylitetty jotain. Meillä oli mun kaveriporukassa, me ollaan aivan armottomia nörttejä, aikuisia äijä, mutta sitten niin pahoja nörttejä kuin voi olla. Ja sitten meillä on tämmöinen, että me ollaan ruvet ruvettu pelaamaan tota, roolipelejä, mitä me tehtiin lapsena. Mm -hmm. Näin. Ja sitten me ollaan niin nörttejä, me oltiin hihkuttu siitä, että tota, ei vitsi, että tämä chat GPT on tullut, että aivan mieletä ja nämä bla bla, bla. Sitten meillä oli yksi viikonloppu, jolloin me pelattiin roolipelejä. Ja siis, koska mä oon tietynäköinen nörtti, niin me ei hilluta missään metsässä miekkojen kanssa. vaan se niin pöytäroolipeli. niin, okei. Okay. Sitten me pelattiin siinä ja vasta sen jälkeen, meidän kaveri, joka oli sen pelin vetään, se paljasti, että osa siitä seikkailusta oli tehty chat kanssa. Aivan. Me just kelasin että se ja olisi varmaan hyvä dungeon sille, että joo. Ei saatana. <laughs> ja se tuntui, koska aiemmin <laughs> me hihkuttu, että joo vitsi, tämä pystyy mallintaa jotain DNA-rihmastoja ja jotain tälle. Mutta sitten kun sitä pystyi käyttämään nerokkaasti aivan turhanpäiväiseen mm -hmm. sekoiluun, niin silloin se yhtäkkiä tuntui kaikista merkittävimmältä että a okei, tämä skifi mm. onkin nyt osa normaalimaailmaa. Toinen mm. Tuo on mielenkiintoinen, mielenkiintoinen pointti. Niin kuin tavallaan yhtäältä mä ajattelisin, että, että, on varmaan helpompaa tavallaan sen riman alempana, jos sitä käytetään johonkin sellaiseen, jossa sillä niin kuin tavallaan totuudenmukaisuudella tai jollain muilla tämmöisillä niinku teknisillä objektiivisilla laatukriteereillä ei ole merkitystä. Mm. se te, te, kuitenkin itse luotte sen seikkailun siihen, että se, niin se, mikä se on Dungeon Master, joka niinku sitä peliä ohjailee tai, tai niinku määrää, että mitä mör mörkkäiseltä tulee, niin on vaan se niin tavallaan backdropi tietenkin sille, mitä te keskenään sitten niinku yhdessä, yhdessä tota, viihdytte. Ja se on niinku semmoinen tilanne, jossa varmaan semmoinen niinku aika, aika random, joka, joka tekee jotain tekee aivan käsittämättömiä niinku, loogisia virheitä, niin ei haittaa niin hirveästi. Mm, kyllä. Et siinä mielessä se rima on varmaan matalampana, mutta sitten toisaalta niin tuossa tulee mieleen semmoinen aspekti, mikä mulle oikeastaan... Oota, saanko mä vielä tarttua tuohon, koska saat. mun mielestä tossakin oli joku tosi olennainen pointti, että jos se olisi jotenkin lipsahtanut silleen, että tai Open AI olisi tehnyt jonkun virhearvion silleen, että okei, että meillä on tämmöinen niin mieletön teknologia, jota voidaan käyttää vaikka ja sitten joku tosi tärkeä juttu, joku mm. a, tota, kansainvälisen kaupan lainsäädännön kehittämiseen. Joo. Niin sittenhän siinä olisi tullut, että okei, että joo, on joku tämmöinen open AI, se on tosi tehokas ja näin, mutta että se ei tuota virheetöntä tietoa. Ja se ei mene itse asiassa laadunvalvonnasta läpi ja se joo. ei pysty näin. Ja sitten siitä olisi varmaan tullut vähän semmoinen lässähdys, no, hei, että no et, ei, jo, että joo, joo, että ootellaanpa taas 20 vuoden päästä, <laughs> kun meillä on AI <laughs> niin. ja Mutta nyt, kun se jotenkin iski täällä niin normi-ihmisten puolella, niin se Jep. on ehkä yksi selittävä tekijä siinä, että miksi se iski niin kovaa. Ja se on näin. Ja, ja, siis mun mielestä tähän liittyy semmoinen yksi mun niin tämmöisistä öö, oivalluksista, mitä mä oon, mihin mä oon törmännyt ja mistä mä, mistä mä niinku tavallaan aina niinku tykkään palata tämän ajatuksen äärelle, on se, että, et kun, kun, on tekoälyä ja, ja oikeastaan mitä tahansa teknologiaa, jota joku Sanotaan nyt sitten joku nörtti tai joku sen te teknologian tai sen, sen asian asiantuntija siellä kehittelee. Ja sitten on, sit on äh, se niinku, tavallaan se muu maailma. Sitten on se sovelluskohde, mihin sitä voitaisiin käyttää. Niin, äh, niin se, se, miten nämä niinku, tavallaan saadaan kohtaamaan, on niinku, sellainen asia, mitä mä olen pohtinut. En, en ole mitenkään sen alan asiantuntija tietenkään, koska sitä ei ole mun koulutuksessa, tietojenkäsittelytieteen opinnoissa mitenkään merkittävästi painotettu. Mutta se on niinku, mulle tullut vastaan jotenkin tällaisena. Niin kuin, kun on tässä tässä maailmanmenoa seurannut ja sitä, että mitä tekoälyllä tehdään. Ja se ilmenee sillä lailla, tai siis se, se, se on johtanut muun muassa siihen, että niinku tyyli Elements of AI on tehty vähän niinku sillä agendalla, että no A, että ihmiset osaisivat tavallaan olla kans, heillä olisi kansalaistaidot että, että ymmärtää niinku tyyliin, että ää, ei kannata levitellä tietojansa niin kuin satunnaisesti minne, minne, minne tahansa paikkaan, että vähän tämmöinen niinku, sen oman digitaalisen jalanjäljen mm. hallinta ja, ja sitten myöskin se, että et mihin kannattaisiko nyt opiskella lisää jotain asioita ja, ja yleensä vastaus on tietenkin kyllä, mutta mitä asioita ja niin edespäin. Okei, tämmöinen juttu. mutta sitten toisena on, on just tämä tällainen tavallaan tuottavuusaspekti, että et meillä olisi yhteiskunnassa valmius siihen, että eri näiden, kun mä nyt heiluttelen tässä käsiä, niin, niin täällä on niin tämä teknologia, on täällä missä mm. on sitä tekoälyasiantuntemusta ja sitten on niin kuin monien muiden alojen asiantuntijoita on niin kuin ikään kuin eri kuplissa täällä. niin, niin, niin äh, jos heillä olisi se te jotain ymmärrystä siitä tekoälyn mahdollisuuksista ja sitten mielellään vaikka, että pääsisi vähän sparrailemaan ja keskustelemaan jonkun kanssa, joka on joka asiantuntija, niin silloin syntyisi paljon parempia ideoita kuin, että jos minä täältä mun teknologia- tai nörttikuplasta yritän miettiä, että mitäköhän teknologiaa tarvittaisi tuolla sairaaloissa vaikkapa mm. tai kouluissa, niin mä saan varmaan tosi huonoja kökköideoita, koska mulla on tosi huono kapea kuva ja näkymä sinne, että mitä siellä, mitkä on ne arjen ongelmat. Kyllä. Eli meidän pitäisi oikeasti saada kaikki toimittajat ja opettajat ja, ja sairaanhoitajat, bussikuskit ja, ja, ja muutkin, muut, muiden alojen tutkijat vaikkapa, ää, miettimään, että no nyt mulla on tämmöinen ongelma tässä. Ää, mun, tai roolipelaajat. Roolipelaajat miettimään, että meillä on tämmöinen ongelma, että kuka ne haluaa olla Dungeon Master, tai silloin niinku aina samat ideat, että se voi mm. keksiä jotain niinku tosi villiä ideaa jostain tosi kaukaisesta, niinku, tai, tai kaukaa heidän niinku omista ideoistansa. Että jos he saataisiin miettimään, että no mitä tätä tekoälyä nyt voitaisiin käyttää, niin silloin se olisi paljon parempia ideoita. Ja se, että mitä, mitä ChatGPT on mahdollistanut, on se, että nyt ei tarvitsekaan enää opiskella hirveästi sitä, että miten, tai oikeastaan tarvitse ollenkaan opiskella, mitä siellä tapahtuu mm. siellä tekoälyjärjestelmän sisällä. Eikä tarvitse olla sitä tyyppiä, jolta pyytää että apua, että mitä tätä käytetään, nyt? Mihin, mistä napista mä painaa ja mihin mä syötän jotain ihme apikoodeja tai TMS. Mm. Vaan sitten nyt se tulee niin kuin blum, kysy mitä haluat, niin, kirjoita suoraan luonnollisella laaditko. kielellä. Ja se tarjoaa nyt sen, niin kuin näit, siis sen mahdollisuuden, että kun ihmiset tietää, että nyt mulla on tämmöinen ongelma, mä haluaisin ratkaista tämän ongelman, niin nyt on semmoinen niin kuin suoraan semmoinen boksi, mihin sä voit syöttää sen sun ongelmastekstinä. Että se on tavallaan se, ja, ja tämä on mun mielestä vielä se, että mitä, mikä Suomessa osataan tosi hyvin tehdä. Mm -hmm. Että meillä, on, niin kuin, meillä ei ole ehkä jotain open ai kaltaista tällaista. Me, meillä on, okei, okay, Sailo ei, ja jo on niin aika iso tämmöinen konsulttitalo, joka myy tekoälykonsulttipalveluita. Ja, ja ne on itse asiassa Pohjoismaiden suurin ainakin omien sanojensa mukaan tässä. Ja, ja aika, aika niin kuin hyvä, hyvä brändi niilläkin. Ä, mm, mut, mut meillä ei ehkä ole sillä niin sellaisia kansainvälisesti sen, sen niin kuin näkyvämpiä tekoälyn, tekoälyfirmoja. Mutta meillä on esimerkiksi Kone, joka on hissifirma. Ja Oikeasti se, mistä niiden kilpailukyky syntyy, jälleen kerran olen heidän niin kuin antamansa tiedon niin kuin varassa tässä, että en, ole, en, en voi niin kuin varmuudella näin sanoa, mutta olen niin kuin pitänyt tätä uskottavana, että heidän kilpailukykynsä pitkälti syntyy siitä, että he tietävät etukäteen, milloin joku hissi tarvitsee huoltoa, eli tämmöinen predictive, mikä ennakoiva huolto. Hmm. Ja se on niinku ihan tekoälykamaa. Mm. Niillä on erilaisia sensoreita sinne, ne voi vaikka huoltaa kilpailijan valmistamaan hissiä. Ne vaan lyö sinne ne sensorit ja sitten se kerää sen datan ja sitten sanoo, että okei, jos sä nyt kävisit vaihtamassa laakerin, niin ensi viikolla se hissi ei jää jumiin. Mm. Ja, ja nämä on niinku sellaisia matalan profiilin, että eihän tästä niinku puhuta, että hei tekoäly, wow. Vaan siellä puhutaan, että hei, kato, hissi kulkee. Mm. Ei ehkä niin iso wow. Ja meillä on tosi paljon tätä tällaista osaamista, joka tulee tältä muiden alojen huippu- niin kuin osaajista, jotka osaavat ottaa tekoälyä käyttöön. Kyllä, kyllä. Ja siinä mielessä meillä on paljon tekoälyosaamista. Se ei vaan ole keskittynyt sinne, ehkä sinne niin kuin just nimenomaan sinne ikään kuin puhtaaseen tekoälyyn. Mutta tuosta vielä, niin toi tuntuu myös tosi tärkeältä. Semmose, tai toi, niin kuin minkä sä kuvasit just tuossa äsken, on sellainen, mitä normaali idiotti Oulusta, niin kuin minä, niin ei ymmärrä. Että, koska mä muistan tosi selkeästi, että miten tyhmältä tuntui se ajatus, että se tekoäly on joku chattibotti. Se ja. tuntui ihan naurettavalta. Että no kuka vittu jaksaa jonkun ja. chattibotin kanssa? Koska ja. chattibotit on ihan paskoja, niin on. ei ne osaa ja. vastata. Ja. Ne on aivan turhia, Jep. rasittava joku pikku ikkuna jossain. Ja. Ja. Plus niihin liittyy semmoinen, että no tällä joku... Telia yrittää säästää rahaa ja sen takia mä en saa lopetettua mitenkään sitä mun liittymää. Joo, joo. Ja et liittyy niin negatiivista ja näin. Kyllä. Kun taas sit ne nerot, niin kuin mä, ja, ja, mä, ja mä sanon tämän vaan sen takia, että mä ymmärrän sen nyt, kymmenen vuotta liian myöhään, mutta nehän ymmärtää sen, että ihmiset juttelee chattaamalla, ne lähettää tekstareita ja. ja näin, niin se on niin kuin aika järkevä tapa rakentaa tämä, että jos me halutaan, mm. että kaikki käyttää tätä meidän AIta, niin sillä pitää olla se väylä, pitää olla semmoinen, joka on kaikille heti tuttu ja, ja näin. Mm -hmm. Se on niin kuin, se on itsestään selvää, sit, kun sä sen ymmärrät, mutta kun sä oot pösillä, niin sä et ymmärrä sitä ollu. <klok reconcile> <trah> no varmaan näin, varmaan <trah> näin. Mut siis niin, eli niin to, <trah> <çocuk vessels settling> on siis ehdottomasti, kun niinku tässä pohditaan sitä, että miksi chatgpt oli tällainen maailmanlaajuinen niin, niin alkuräjähdys jonkinlaiselle megakiinnostukselle, niin, niin varmaan just chattikäyttöliittymä on ollut sinällään niinku nerokas, mm. jälkikäteen voi, voi todeta. Ö, mutta se ei tietenkään tule olemaan niin kuin kaikissa käyttötapauksissa se lainkaan. Että jos sä oikeasti haluat, että siitä hissin keräämästä tota, sensoridatasta ennakoidaan, mitä tulee tapahtumaan, niin tietenkään se ei tule tapahtumaan niin kuin chatti, Että, tässä on nyt tällaisia sensorilukemia, että milloinkahan se hajoaa. Että se nyt varmaan kannattaa jotenkin kytkeä jollain, niin kuin, jollain muulla rajapinnalla. Mutta niin kauan kuin... Äh, si, monet, monet käyttötapaukset varmaan voi hoitua tällä, tällä chatti-käyttöliittymällä. Mm. Tota, sitten Okei, mä haluaisin mä vähän, että miten päin tässä kannattaa liikkua, mutta ehkä nyt kun tää chat GPT on kaikille tuttu, varmaan jokainen ihminen, joka kuuntelee tämän podcastin, jos on monesti aika nörtteä aiheita, niin ne on ainakin käynyt kokeilemaan. Mm -hmm. Niin mä jotenkin haluaisin nyt vielä ihan lyhyesti, ennen kuin mennään ihan spesifeihin, mä haluaisin puhua siitä ristiriidasta, mikä on siinä, siinä, että se tuntuu taikuudelta. Se tuntuu silleen, että joku pitää polttaa jollain raviolla. <losti> <losti> Mutta mitä se ilmeisesti oikeasti tekee, on sille, että se vaan arpoo sitä seuraavaa sanaa. <losti> Pystytkö sä vähän avaamaan tätä, että miten se voi olla niin, että jos se vaan niinku, vähän niinku generoi, että <losti> no tämä sana kuuluu tähän seuraavaan, ja, ja se tuntuu niin kuin sä keskustelisit silleen <losti> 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 <Okay. losti> <losti> Mulla on ehkä vähän erilainen kuvitella sitä, miltä Jumalan kanssa keskusteleminen tuntuisi, mutta enimmäin mä saan tuosta kysymyksestä. Tota, ähm. Äh, niin, eli siis tosiaan joo, siis se, se on ihan totta, että siinä on kyse, kyse siitä, että se yrittää ennustaa seuraavaa sanaa tai, tai, tai sanan osaa tai sanaketta, miskä nyt sanoo kielitieteilijät niitä. Eli siis silloinhan sen pystyy esimerkiksi keksimään uusia sanoja, joten sitä niin kuin... Okay. Se, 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 uh -huh. <laughs> joo, joo, se, ja välillä vähän vahingossakin keksii uusia sanoja, mikä, mikä vasta hupaisaa. Mutta anyway, se niin ennustaa, että miten se teksti jatkuisi annettuna, annettuna se prompti, eli se kehote tai aiempi teksti. Ja... Äh, Öm, niin miten se voi kun se sitä niin kuin ei pysty tekemään sitä loikkaa normaali ihminen, että miten voi miten se voi tuntua siltä, niin kun sä keskustelet elävän elämän ajattelevan jollain tavalla niin kuin kaiken tietävän olennon <coughs> niin. joka koodaa ja, ja. varsin hyvää irlantilaista runoutta kirjoittaa ja. miten se voi vaan arpoista seuraavaa niin. sanaa No tavallaan ehkä, ehkä kaksi, tai mä en tiedä, mä en tiedä niin tavallaan kysyn, miksi tarkoitat, että siis niin onko se se, että mm, jos me pystyisin ennustamaan, että, että tota, tai jos multa, sanotaan, mä kysyn sulta, että, että miten tämä lause jatkuu, että Suomen pääkaupunki on Helsinki pilkku, mutta sen pitäisi olla Turku. No niin. <laughs> hyvä. Ja tämä on ihan todennäköinen, tämä on melko todennäköinen tapa, millä toi noi Suomen on sanat jatkuis, jos tämmöinen keskustelu jossain kelluisi tuolla internetin syövereissä. Ja se, mitä se on o, niin opetettu tai, tai rakennettu se järjestelmä tekemään, on nimenomaan olemaan hyvä ö, ennustamaan, että, että miten se teksti jatkuisi, jos se olisi jossain internetin syövereissä. Sitten jos se niin kun, Kysymys kuuluu vaikka, että äö, tyyliin ää, luvun 594 neli juuri on, niin, niin sekin niinku, se, sitä nyt ei niin kuin päässä laskuna, ja mä en tiedä, onko se joku järkevä luku, tai, tai mikä, mitä se nyt ylipäänsä on, niin sitten mä loisin sen laskulaskimen, niin sehän on todennäköisin tapa, millä se niin kuin oikeasti jatkuisi. Se, se chat GPT ei välttämättä osaa tähän vastata, sehän on aika huono itse asiassa matikassa, mm. koska se, että miten, miten päätellään niistä teksti, siitä sanoista, mitä siinä kehotteessa on tähän tai mitä siinä tekstissä tähän mennessä on ollut, niin päätellään, mikä on mitkä on todennäköisyydet seuraaville sanoille tai numeroille tai merkeille, niin, niin se, miten se tapahtuu, niin se on sitten pitempitarina. Joo, puhutaan Mutta, siitä tekni, tekniikasta. Kohta. Joo, mutta mut se on niinku, täm, mä, niin, nimenomaan. Siis tämä oli oikeastaan mun kysymys, että kiinnostaako sinua nyt se, että miten se niinku oikeasti tapahtuu? Mä haluan, vai että sä minkä... että se on, it, se on, se on <laughs> no, <en. laughs> Okei, okay, okay. ehkä... välillä, välillä se on tosi siistiä. Et, et, mä, mä haluan oppia ajattelemaan sen oikein ja se, mitä mä oon itselle sen jotenkin, mä oon niinku pyrkinyt pienentää sitä mielettömyyttä. Ja mä oon pyrkinyt pienentää sitä mielettö mielettömyyttä selittämällä itselleni chat sillä tavalla, että okei, että se on niinku semmoinen valtava todennäköisyyskone, jonka sisä sisään on tungettu koko internet. Mm -hmm, ja yeah. sitten, että se, se niinku päättelee siitä internetistä, että jos tämä teksti, jonka juuri sain käyttäjältäni, niin tämä prompti, olisi internetissä vuosien 90 ja 2019 välillä, ja. niin sen jälkeen tulisi todennäköisesti tämä sana. Tämä on niinku se mekanismi. No siis hyvin pitkälle. Sit, sit, no, sitten tässä, niinku, minkä takia chat-GPT on parempi kuin GPT-3, joka oli jo julkaistu aikaisemmin ja, ja joka ei ollut yhtä hyvä, on semmoinen Instruct-GPT-juttu, mitä sille on sen jälkeen tehty. Eli se on tämmöinen niinku menetelmä, jolla sitä vielä fine-tunataan, hienosäädetään. Mm -hmm. Chat-GPTtä muun muassa on hienosäädetty, olikohan se kenialaisten vai nigerialaisten halpatyöläisten toimesta, mm. jotka, josta tuli vähän niin kuin semmoinen haloo, koska se on hyvin traumatisoivaa se fine tuunaaminen, niin mitä sitä tehdään niin, että ä, tuotetaan näitä kysymyksiä tai niin kuin syötetään niitä promptteja ja sitten pyydetään, niin kuin generoidaan niihin erilaisia vastauksia. Siltähän voi generoida niin monta vastausta kuin haluaa. Se on vähän satunnaisesti, mitä se tuottaa. Ja sitten ihmiset arvioi niitä, että onko tämä tyylin vihapuhetta, onko tässä jotain niin kuin muuta haitallista, mitä halutaan ehdottomasti estää, onko tämä niin kuin perus OK-vastaus, OK mutta ei kovin vaikkapa hyödyllinen, ja vai onko tämä nyt just semmoinen niin superhyödyllinen, avulias, asiallinen vastaus. Ja se mitä niin kuin, näitä on sitten niin kuin satoja tuhansia tällaisia syötteitä ja niihin potentiaalisia vastauksia annettu ihmisten katsottavaksi. Ne on sitten klikannut toi, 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 toi. Ja tällä on niinku hienosäädetty sitä GPT-3 ja siitä on saatu chat-GPT taustalla. Okei. Joka, ja chat-GPT on niinku GPT 3.5. No joo, se on se 3.5 on just nimenomaan tämä, että sitä on hienosäädetty. Just näin. Ja nyt on tullut jo chat toi GPT-4, joka jo. on vielä aivan ylivoimainen verrattuna Chat GPT, mutta mun ymmärtääkseni sitä ei jotenkin niin helposti päästä kokeilemaan. Sitä Mä en ainakaan ole no, vaivautunut maksamaan siitä. Mun mielestä se on niistä maksullisista ominaisista. Siinä plussassa. Joo. Okei, okay, Joo, mäkään en Joo. ole kokeilu. Mä oon nähnyt siitä niin kuin luentoja ja muita. Ja sen Joo. On kai se aika merkittävä ero, että se pystyy tuottamaan myös kuvia hmm. tai käsittelyä. Niille sille antaa vaikka kuvan, ja sanoa, että kerro mitä tässä kuvassa on. Just no. näin. mutta joka tapauksessa siinä on samat, samat mekanismit. Että sillä tavalla niin ennustetaan, opitaan ennustamaan, että jos internetissä olisi tämmöistä sisältöä, niin mikä olisi se niin kuin miten se jatkuisi tai mikä on sitä puuttuva pala. Ja sitten sen lisäksi on tämä Instruct GPT, joka on siis se 3.5-tyyppinen askel, joka, joka to on niinku hienosäätää sitä, niinku työntää sitä tiettyyn suuntaan. Eli älä lähdekään niinku kertomaan, miten jossain Redditissä, jossain niinku todella mm. niinku syvä, syövereissä oltaisiin niinku puhuttu taas niinku jotain vihapuhetta tai älä niinku vaikkapa Öm, ala niinku kuittailemaan käyttäjälle, että onpa idiottimainen kysymys, hei, mm. dumbo. Vaan, tota, vaan että sitten niinku yrittää olla avulias, asiallinen ja, ja, ja tota, muutenkin hyödyllinen. Ja, ja onko se silleen, että okei, okay, että sen, se Instruct GPT, niin, joka tehdään halpatyövoimalla mm -hmm. kolmansissa, varmasti siellä, missä se on niinku halvinta ja tehokkainta tehdä, ja. niin sitten he tavallaan luo jonkunnäköistä taas säännöstöä, niin kuin koneoppimiseen pohjaavaa säännöstöä, että miten kaitset, aluksi GPT-3 tuottaa sen niin raankaman, ja sitten se Instruct GPT se siivoo sieltä huonot pois. No tavallaan se on se vaikutus, se, se, mitä ja siinä ajatellaan, ajatellaan, se on se... omassa tehdään. Se, se kysymys oli, että on se, onko se Instruct GPT, onko se niin kuin tavallaan toinen tekoäly siinä sisällä, Äh, ei, vaan se on, se on sen GPT-3 muokattu versio. Okay. Eli kun se GPT-3 on tämmöinen iso iso neuroverkko, jossa on satoja kerroksia ja tämmöinen transformeri-arkkitehtuuri, joka oppii niin kuin tunnistamaan, mitkä sanat on merkittäviä siinä syötteessä ja niin edespäin, niin sitten siellä on, sanotaan siinä on vaikka, äh, niin saattaa olla vaikka 50 miljardia parametria tai, tai mitä niitä on, paljon, niissä, onko niissä jo niin kuin triljoonia parametreja niissä? kaikista isoimmissa, ei kun mikä, mikä se on, joku biljardi varmaankin. Nyt menee yli mutta se mä tiedän, tuota liiotellaan. Se on Lex Friedmanin jostain kuvasta oli lähtenyt väärä tieto Ai kuinka monta parametriä niissä on? Niin, joku Ky tällainen. No okei, kyllä se vähintään on siis äh, kymmeniä miljardeja parametreja. Kyllä. Ja, ja tota, isoimmissa on satoja miljardia parametreja. Ähm, ja, ja, siis se on iso kasa parametreja käytännössä se, semmoinen GPT-malli. Mikä tahansa niistä, yksi, kaksi tai kolme. Ja sitten kun sitä ö, ö, hieno säädetään, niin se tarkoittaa, että niitä parametreja pikkusen väännetään eri asentoihin. Okei. Okay. Eli sitten sit sulla on eri tekoälymalli. Okei, okay, ja se on se työ, minkä on tehnyt tyyppi, jossa on ihmisten anno toi, tai ihmisten niin kuin ränkkäämät vastaukset. Tämä on parempi kuin tuo toi on huono, tämä on viha puhetta. ja sitten se pystyy, pystyy niin kuin ohjaamaan sitä. Se vähän niin tönii se on semmoista niin Mutta, mutta sitten ihmisten työstä, jos ne on ränkännyt niitä vastauksia, että okay, tämä on parempi, asiallisempi Jeno. ja informatiivisempi vastaus kuin vaikka nämä neljä muuta, mm -hmm. niin niin Tämä kysymys on niin tyhmä, että sä et ymmärrä sitä, mutta mä tarkoitan vaan sitä, että, <laughs> että, että et, ei varmaan ole silleen, että et, et se ihmisten niin kuin jotenkin ränkkäyslista edelleen elää siellä mukana, vaan sen duunin perusteelta on kehitetty joku tämmöinen niin säännöstö, joku yeah. koneoppimisalgoritmi, joka toteuttaa sen, niiden ihmisten tota, pisteytysjärjestelmä. Joo, tämän. aivan, oi, siis oivallista... En tiedä, mistä että, niin kun sä oivalsit tämän, mutta näin se juuri menee. Eli Aio. siellä on tämmöinen, niin siellä, siellä se on tämmöstä, niin kun sitä, sitä vahvistusoppimista, jossa on sellainen äh, tavallaan keino äm, arvata, että mitäköhän se käyttäjä risteyttäisi mm. tämmöisen vastauksen. Ja sitä sitten käytetään niiden varsinaisten painojen säätämiseen. Just näin. Ja Eli tämä on, tämmönen, on nyt siinä uu se re toiseksi uusimmassa. Semmoinen reward-malli tai palkkio, malli. Okei. Okay. Ja tämä on itse asiassa muuten on hupaisaa, että sen ei, niiden tarvitsee olla välttämättä ihmisiä, jos, jos meillä on sellainen järjestelmä, jo, joka tuottaa hyviä vastauksia. Ja, ja tätä on hyödynnetty niin, että. No, nyt mä en tajunnut yhtään. Eli siis se, jos meillä olisi kun tätä niin kuin halpatyötä, joka arvostelee, että mikä on hyvä vastaus, mm. niin, niin sitä voi tehdä ihmisillä. Mutta, mutta mikään ei tietenkään estä meitä automatisoimasta sitäkin. Mm. Jos meillä olisi vain sellainen järjestelmä, joka osaa... Joka pystyy Joka pystyy niin kuin, tavallaan pisteyttämään. Tai tavallaan sen niin kuin ihmisten antaman feedbackin avullahan me rakennetaan tämä REWARD-malli, mm. joka on siis tämmöinen Just tietojen Niin nyt jos me saataisiin tämmöinen järjestelmä jostain, niin me voitaisiin sen jälkeen käydä hienosäätämään muitakin tekoälymalleja, näitä kielimalleja. Mm. Koska se tunnistaa niistä vastauksista, että tämä olisi tässä. Niin, eli se on tavallaan niin kuin... Se on imennyt itseensä sen, että miten ihmiset arvioisivat näitä, ja se yleistää siitä, että tämähän on niin tyypillinen koneoppimisongelma. Ja näin on tehty. Ja, ja tota Stanfordissa esimerkiksi tehtiin, kun äh, Facebookilta oli vuotanut kautta julkaistu sellainen kielimalli, mm. äh, laama niminen Large Language Model äh, Meta-AI. Mm. Äh, ja tota, se on, niitä on ainakin seitsemän. Ja 13 miljardin parametrin versioita, niillä mä oon itse leikkinyt. Ne saa nimittäin, varmaan toikin läppäri pystyisi pyörittämään semmoista kielimallia. Eli ei tarvitse olla OpenAIin jättimäiset serverihallit, vaan toi läppäri todennäköisesti riittää. Okay. Se ei ole yhtä iso tietenkään kuin... Tiedon, mitä teen tällä nauhoituksen jälkeen. <laughs> joo, joo, joo mä, voin, mä voin kertoa, mistä <laughs> ne saa ladata. Ei, ei ole homma. Ja, ja siis tämä laama -kielimalli on, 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 metan tekemä. Ja, ja tota, sit Stanfordin tyypit oli ottanut sen. Ja, ja ne oli käyttänyt, tota käyttänyt chat-GPTtä siihen, että ne oli yrittänyt tehdä sitä Instruct-GPTtä, eli sitä hienosäätöä mm. sille laama ja, ja sen jälkeen ne on, ne on tehnyt tämmöisen, jonka nimi on Alpakka. Mm -hmm. Tämä on tämmöinen eläinteema, Laama-Alpakka. <laughs> ja ja tota, nyt tämä Alpakka-kielimalli on hienosäädetty versio siitä Laamasta. Ja sekin se on toinen malli, jonka voi imasta sinne koneelle ja sit sitä voi niin sen kanssa voi sitten Okei. Eli nyt meillä on käytännössä tilanteessa, missä nämä eri tekoälyt ne hieno säätää toisiaan. <laughs> Kuulostaa hyvin <laughs> niin, Joo, no totta, <laughs> niin. tässä, tätä on ehkä, ehkä sanottu, että tässä on tämmöisiä tiettyjä niin kuin riskejä, niin. että se vähän niin kuin, äh, johtaa jonkinlaiseen stagnaatioon, että ei siinä ainakaan niin kuin kauhean, tämmöiset dynaamiset järjestelmät, jos on feedback loopeja, niin ne on vähän arvaamattomia, että mihin mm. se sitten johtaa mutta se ei tule johtamaan siihen, että se jotenkin saavuttaisi tietoisuuden. No, se, niin vaan, saatta, taita se taita. vaan saattaa niinku alkaa tuttamaan asiatonta tekstiä esimerkiksi.